Tervetuloa seuraamaan 5 kärpästä. Matkamme Suomi-hittien ja laulun tekstien ihmeelliseen maailmaan voi alkaa. Aivan oikein. 5 kärpänen ei ole laulukilpailu, vaan me etsimme tekstien osaajia. Kyse ei ole siis siitä, miten laulat. Oleellista on, mitä laulat. Täsmälleen. Jokaisen jakson voittaja pääsee finaaliin. Ja finaalin voittaja puolestaan lähtee aurinkoiselle matkalle Brasiliaan. Mutta ennen kilpailijoita on aika esitellä kunnianarvoisa tuomarimme. Mies lukuisien Suomi-hittien takaa. Koko kansan rakastama Veksi Salmi. Veksi, minkälaisiin sankaritekoihin meidän kilpailijoidemme tulisi tänä iltana yltää? Pitää vain laulaa sanat oikein, tietenkin täsmälleen oikein, ja selviytyä tehtävistä sanatarkasti. Ainoa vaatimus on, että vastaukset pitää laulaa, tai ainakin yrittää laulaa. Täällä ei pärjää puhumalla. Ja yksi sääntö. Minä sanon, ovatko vastaukset oikein vai väärin, sillä minulla on viimeinen sana. Ja se on ei? Se on myös kyllä, jos taitoa riittää. Kiersimme ristiin rastiin Suomea etsimässä 5 kärpäsen osallistujia. Ja löysimmekin paljon osaamista. Paljon niitä käveleviä jukebokseja. Se oli värikäs kiertue. Katsotaan. Olen Veksi, terve. Nyt tulet kuulemaan pätkiä levyltä ja siinä vaiheessa kun musiikki ja laulu taukoaa, niin sun pitää pystyä jatkamaan sitä tekstiä täysin oikein. Ja sillä melodian oikein laulamisella ei ole merkitystä. Okei. Okay. Ootko sä valmis? Täydellisesti. Pelottaa. Mulla on tästä asti aikaa, muutama lantti mammonaa. Mielin määrin. Tahtia musakaa. Sahtia tupakkaa. Papparaa tupakkaa. Nyt pitää kyllä passata tää. Kun kaikille aurinko loistaa, se kaikille yhteinen on. Se kaikilta kylmyyden poistaa. Nyt ei ikinä kuullutkaan kyllä tällaista. Kuullut olen, mutta muista en. Mieli on niin huoleton. Täysin oikein. Tuurilla meni kyllä. Hyvät katsojat, tässä tulevat illan kilpailijat. Mari. Heli. Eki. Marjo. Tero. Satu. Tomppa. Ja Marjut. Selviä taitopelaajia. Ja nyt laitetaan homma käyntiin. Tässä meillä on 8 kilpailijaa, joista 6 selviytyy illan seuraavalle kierrokselle. Ikään kuin alkulemmittelyksi jokainen saa 1 tehtävän tutusta laulusta. Oikeasta vastauksesta saa 1 pisteen. Ja Veksi, ole hyvä. Ketjutehtävänä on Paula Koivuniemen tunnetuksi tekemä, ihasteltu, ikivihreä suosittu, aikuinen nainen. Anteeksi miehet. Aikuinen nainen mä oon. En enää eksy maailman tuuliin. Liittomme vahvistukoon. Tahtoisin jatkaa hyvin alkanutta matkaa. Tahtoisin jatkaa hyvin alkanutta matkaa, kun
aika vaikeudet tiellemme tuo. Onnesta me teemme suojaavan muurin. Voimaa tää rakkaus suo, onnemme kestää, minkään emme anna estää. Paljosta luovun, jos saan luonain pitää sun. Paljosta luovun, jos saan luonain pitää sun. Vapauttas tahdon riistää. Tahdo en itsenäisyyttäsi kiistää. Sua tarvitsen sydänystäväksi aikuisen naisen. Sua tarvitsen sydänystäväksi aikuisen naisen. Kaiken me jaamme, toisiamme tukekaamme. Aikuinen nainen tuntee arvon rakkauden. Aikuinen nainen tuntee arvon rakkauden. Selkääni käännän mä en. Selkääni käännän mä en. Onnestani taistelen enkä pelkää. Toisistaan huolehtien. Toisista huolehtien kestämme paineet, meitä eivät kaada laineet. Huulilta suojaan, sinut vien jos viedä saan. Huulilta suojaan, sinut vien jos viedä saan. No niin, nyt on sitten lämmitelty. Ja pistetilannehan on kutkuttava, että kaikilla muilla on se 1 piste, paitsi Helillä ja Tompalla puuttuvat nyt pisteet kokonaan. Nyt siirrytään yksittäisiin kysymyksiin. 6 teistä 8 pääsee siis jatkoon. Tämä laulu on vuodelta 70. Sen oikea nimi on Jos jotain yrittää. Laulaja, joka on niittänyt mainetta huhha välihuudoillaan, on laulanut sitä jo varmaan 30 vuotta ja laulaa edelleenkin. Mari epäilee, että hänellä on tästä tietoa. Ilmeisesti huhha ja niin edelleen sai sormen napille. Joo. Mistä sä veikkaat, että on kysymys? Rasputin. Ahaa, mitä vielä veksi on? Ei tämä ole Rasputin. Rasputin tuli paljon myöhemmin. Okay. Tämä on Jos jotain yrittää, eli kaikki tuntevat sen varmaan laulun nimellä Harva meistä on rautaa. Harva meistä on rautaa, niin moni taipua saa. Moni omillaan oppinut ei ole toimeen tulemaan. Minä taivuen koskaan, tahdon vain yrittää. Mahtavaa, Mari. Pelkästään asenteestakin voisi antaa jo kyllä pisteen. Mutta nyt kuule, sulla on 2 pistettä, olet jatkossa. Toi Harva meistä rautaa, niin olen lauleskellut sitä joskus kotona keittiössä ja
duunia kun painaa, niin sitä on aina hyvä vähän tuoda siitä semmoista uutta poveria tähän hommaan. No on asennetta. Tämä kuulemma on lastenlaulu, vaikka aika monilla aikuisillakin on tämän tyyppisiä känkkäränkkäpäiviä. Marjut, oli niin hatainen napinpainallus, että tuo sun ujohko gestiikkasi kertoi, että sä et ole ihan välttämättä varma, mistä on kyse. Jos ei sieltä tule känkkäränkkä, niin mä oon tosi pettynyt. Kyllä se on känkkäränkkä ja silloin näköjään on se jo päällä. Kyllä kylässä voit käydä känkkäränkkä, kun on känkkäränkkäpäivä. Onhan se kiva, että lapsilla on oma vänkkärä säärinen noita. Mutta älä tule liian usein känkkäränkkä, tule vain. Marjut, olet toinen jatkoon menijä. Onneksi olkoon. Jatkoon! Mulla on 10-kuinen tyttö kotona. Ja mä sanoin noille, että lastenlaulut mikä vaan lähtee, niin Veksikus sanoi, että nyt lähtee lastenlaulua, niin Tomppa katsoi mun vieressä, että joksa painat, ja kun se sanoi sanan känkkäränkkä, niin mä tiesin, että täältä tulee, että tää on saletti. Joo, tämä on hätäistä toimintaa. Eli siis 4 paikkaa olisi vielä tarjolla, ja tarjokkaita sen sijaan on 6, eli otetaan seuraava vihje. Tämä ei ole Unto Monosen säveltämä, vaikka onkin nimeltään Satumaa tango. Tero. Onko tämä nyt sitten Jari Sillanpään esittämä Satumaata? Niin, tämä ei ole siis Unto Monosen Satumaa tango, eikä tätä ole myöskään esittänyt nobelisti Sillanpää, vaan tämä on Vilkkumaan Satumaa tango. Mulla on valta, mä koulutan muita. Ja joskus... Tulihan se sieltä. Kuule Tero, se oli sun toinen piste, sä olet jatkossa. Onneksi olkoon. Kaikki tututkin varmasti tietää, että jos jotain on, niin jotkut on joskus jopa soittanut ja kysynyt, että miten menee biisi se ja se. Tässä ohjelmassa tehtaillaan jatkoonmenijöitä ihan sarjassa. Tämä laulu on Matti ja Tepon uuden tulemisen 80-luvun, jos olisin taidearvostelija, sanoisin keskeisiä kappaleita. Siinä tallaillaan. Marjolla on tästä tietoa. Tallailu. Olisiko mä joka päivä töitä teen? Sitä minä en tiedä, Veksi tietää sen. Ei. Tämä ei ole se laulu, mutta pikkusen varhaisempi. Mä näitä polkuja tallaan. Mä näitä polkuja tallaan kai viimeisen asti, jos sä rakkaani seisot mun vierelläin. Näiltä poluilta löytyy se viimeinen rasti, jonne yhdessä tullaan. Onneksi olkoon, Marjo. Se oli sinun toinen pisteesi. Olet jatkossa. Ja se ei todellakaan ole helppoa, että sanat saa täsmälleen oikein. Koska niin kuin karaoke-laula ja taustalla, niin voi sanoa, että se ei ole todellakaan helppoa. Tämä laulu on vuodelta 1996. Siinä laulun säveltäjä, sanoittaja ja laulaja leikkii poikansa kanssa kuuropiilua. Eki, mistä kappaleesta tässä on kysymys? Olisikohan J. Karjalaisen Väinö? Onko näin? Aivan oikea vastaus. En tiedä, piilokuuru vai kuurupiilu, mitä minä kysyin. Tarkoitin, että leikittiin piilosilla. Siellä se Väinö on. Ja sanasta sanaan oikein, Eki. Onneksi olkoon, olet jatkossa. J. Karjalaista kävin just katsomassa keikallakin, Lännen Jukka-meininkiä, mutta Väinö on nyt, se soi silloin aikanaan niin paljon. 3 on kilpailija jäljellä, joten
2 kotimatka alkaa hetken kuluttua. Me kuuntelemme vihjeitä. Sanoittaja on Samuli Putro ja esittäjäkin on kaikille tuttu Jen Café. Heli, vaihtoehtoja on suhteellisen monta. Jen Cafélla on nuoresta iästään huolimatta aika laaja tuotanto. Totta. Eli ilmeisesti arvauspohjalta. Totta. Mutta onko kyseisen yhtyeen tuotanto sulle tuttua? No, jokseenkin kyllä. Katsotaan, mikä biisi se on. Piha ilman sadettajaa. Jos et sinä enää minua tahdo, olen kylmä ja kivinen kaivo. Piha ilman sadetta ja... Sitä minä olen, jos sua en saa. Hyvä, Heli. Se oli sinun ensimmäinen pisteesi. Tiukille vetää siis. Kappale on vuodelta 1974. Ei voi olla arvauspohjalta. 74 vuoteen mahtuu suhteellisen monta biisiä. Olin itse 2-vuotias ja... Tämä on syksyn sävel voittaja Jussi Raittisen Metsämökin tonttu. Mun mummoni muni mun mammani, mun mammani muni mun. Ei ole totta, että tollaisella pohjalla lähdet yrittämään ja aivan sanasta sanaan oikein. Se oli sinun ensimmäinen pisteesi. Hei, hassumpaa. Vuodesta 74 mun mummoni muni ja tätä osastoa. No niin, eteenpäin. Karula, edesmennyt. Joku huoneisiin tai joku tämmönen. No. Joo, tämä on nimeltään Rakkauden jälkeen ja en mä muista, että siinä minkään huoneisiin, mutta pöytien välejä vähän pelätään. Sä olit elänyt jo mua ennenkin, etkä tiennyt kuinka pelkäsin. Sä että vertaisit mua muihin, mutta näin. Sinun. Voi, Tomppa. Mä syliin toisen sua työnsin sylistäin. Tilanne on nyt se, että kaikilla 3 kilpailijalla, sekä Helillä, Satulla että Tompalla on 1 piste, mutta myöskin Tompalla on se 1 virhepiste, joten tilanne koko ajan tiivistyy. Seuraava kysymys on 90-luvun kappale. Ei ole totta. Nyt tää vuosiluku fetissi saa ihan uudet mittasuhteet. En edes kysy. En edes vastaa. Näin mä epäilinkin. Feksi, mistä nyt puhutaan? No tää on aivan hyvä tämä kappaleen nimi vastauksesi. Tomille se on Juman kautta juunääspäivää. Radio ja boosterit soundit luo. Jumakauta juu. Tomppa, mahtava kiri. Tiedätkö mitä? Olet jatkossa. Kyllähän nuo kappaleet on tietysti, ei niitä oikein ole voinut treenata tässä viime aikoina, että kyllä se tulee sieltä selkäytimestä sitten. Tomppa oli meidän viimeinen jatkoon-menijämme, joten tässä vaiheessa me kiitämme käynnistä ja yrityksestä Satua ja Heliä raikuvien aplodien ryydittävänä. Meillä on nyt selvillä 6 jatkoon päässyttä biisikärpästä. Nyt me pidämme pienen tauon, jonka jälkeen jatkamme näiden 6 kanssa. Nähdäänpä kohta. Tervetuloa takaisin. Tässä ohjelmassa sinun ei tarvitse osata laulaa hyvin. Sinun pitää osata laulaa oikein. Biisikärpänen jatkaa 6 kilpailijan kanssa. Nyt nollataan pisteet ja seulotaan tästä porukasta 4, jotka jatkavat seuraavaan vaiheeseen. Systeemi tuli jo äsken tutuksi toivoaksemme. Arvoisa tuomarimme Veksi Salmi antaa vihjeen kyseessä olevasta biisistä ja nopein napinpainaja pääsee mikin ääreen ratkaisemaan tehtävää. 2 pisteellä pääsee jatkoon ja 2 virheestä putoaa pelistä pois.
Tämän laulun tekstin kirjoitti vuonna 1978 Krisse Johansson. Se kertoo etelämaalaisista kuumista karvarintaisista miehistä ja sen lauloi Marion Rung. Marjo, onko sulla tietoa karvarintaisista miehistä vai Marion Rungin tuotannosta? Joo, no sekä että, mutta mä veikkaisin, että voisi olla Eviva Espanja. Tämä on Señorita, por favor. Señorita, por favor. Señorita, por favor. Silloin tiesin kyllä sen, hän on juuri sellainen. Yhden illan yrittää, ja jos se onnistuu, ei jää. Aivan oikein! Hyvä Marjo, se meni sanasta sanan täsmälleen oikein. Tämä karjalaisromanttinen huumorilaulu on vuodelta 1976. Silloin se voitti syksyn sävelkilpailun ja laulaja... Marjo, sulla löytyy luontainen liikerata kädeltä tuo